tuntui niin epätodelliselta olla Sergein kanssa yhdessä kaiken jälkeen. Onneksi olkoon. Mä oonkin jo odottanut jotain hyviä uutisia. Nyt vielä kun lääkärit tajuaisi päästää mut pois, niin kaikki se on täydellistä. Eiköhän ne jo näe, että sä oot kotiutuskunnossa. Ja mun tarjous on edelleen voimassa. Kämppis olisi kiva. No, ootko ihan varma? Mun entinen kämppis ei hirveästi mua lähti suosittelemaan. Ei mut ihan tosissaan. Kaikki naapurit vihaa mua. Mitäs ne rupee vihaa suakin? Mä en välitä muiden mielipiteistä. Ja ainakin yksi naapuri tykkää susta. Niin, Sergei kyllä ilahtois. Ja niin mäkin. Kamilla muutti pois. Ja Sebastianin kanssa meni miten meni. No ehkä mä en voi sitten jättää sua yksin. Nyt vaan pidät ton hyvän asenteen, niin kyllä sä täältä pian pääset kotiin. Kiitti, kun jaksat sen kotiin. Mitäs ne tytöt täällä supattaa? No, Monikan mielestä mä oon valmis pian mennä kotiin. Niinkö? Mä luulin, että sä oot asianajaja, mutta sä taidatkin olla lääkäri. Mä vaan vitsailin. Kyllähän tää mun tyttöni olisi kiva saada kotiin. Mutta ei se auta uskoa kuin viisaampia. No et sä et usko, että mä oon vielä terve? Olet, tietenkin. Mutta ei tässä mun mielipiteet paljoa painaa. Mähän olisin halunnut ottaa sut luokseni asumaankin. Ja oishan Marianna varmaan pärjännyt sunkin kanssa. Niin ja pärjääkin sitten, kun vapautuu. Aivan varmasti. Meepä hakemaan sun huoneestaan lakanat, niin mä saan ne pyykkiin. Ollaan yhteyksissä. Anteeksi, mutta mun on ihan pakko sanoa, että tuollainen turhan toivon herättäminen Mariannassa on ihan liikaa. Sä tarkoitat hyvää, mutta sä voit vahingossa aiheuttaa ison pettymyksen. Ja mun sydän murtuisi, jos mun lapseni joutuisi kärsimään vielä enemmän. No, mitäs Mariannalle? Odottaa jo kovasti pääsyä avohoitoon. Eikä se taida olla ainoa, joka sitä odottaa. Vähän meinaa pysyä housuissani. Tai no, en nyt tarkoita kirjaimellisesti, mutta oon innoissani. Samoin. Musta ja Mariannasta tulee sittenkin kämppikset. No sitten te järkkäätte tuparit. Saa nähdä. Eiku joo, kato meitsi pyöräyttää kääret tortut ja... Osaat sen leipoa. No on tässä sen verran monet mutsin perhepäivälliset takana, että pikkusen jäänyt muistiinkin. Hei, äidestä puheen ollen. Mitä sä oikeesti ajattelet sitä Raakelista? No, siedän sitä Mariannan takia. Musta siinä on jotain outoa. Musta tuntuu, että se ei ole ihan vilpitön Mariannan suhteen. No ei nyt lähetä tolle tielle, kun ne kaksi on just saanut sovittua. Raakel on ihan jees. Uskot sä itekään tota? No onhan se sekopää, mutta ihan ne on lekuritkin, kun ne osaa päättää mistään. Selvisikö sulle muuten koskaan se, että minkä takia se Mariannan kotiutuminen viimeksi peruutti? Ei Marianna tiennyt itsekään. Sitten se pitää selvittää. Oot muuten varmaan ihan oikeassa. Tossa on se lekuri. Kyllä se nyt tosi hienosti menemään. Terve! Sä varmaan hoidat Mariannaa. Monika Mustavaara. Mariannan asianajaja ja ystävä. Ja mua nyt ei tarvii varmaan esitellä. Sergeihän se siinä. Miten sä olet voinut? No ei nyt läsytetä musta. Tässä on tärkeitä asia. Me haluttais keskustella Mariannan kotiutumiseen liittyvistä asioista. Mulla on valitettavasti keskustelu kesken. No voisiko se tohtori mitenkään keskeyttää sitä länkytyssessioa, kun tässä olisi oikeasti nyt tärkeitä asiaa. Me toki odotetaan niin kauan, että saat työs tehtyä, vai mitä? No eikä tässä muutakaan voi. Niin, että kävisikö tämmönen?